Mitä jos pääsisit saman tien ulos Arkhamista ja saisit kostaa Batmanille? Vain umpi hullu torjuisi tuollaisen tarjouksen. 2 julmaa roistoa. Oi hei Lex! Ajoiko bussi harhaan, kun palasit Metropolisiin? En käytä bussia. 1 pirullinen suunnitelma. Mikäs tuo on? Tämä tässä on hajotussäteeni. Pelkää! Gotham Cityn tuhoamiseksi. 1 palikka kerrallaan. Johlat minun vakuutin! Mitä hänen kaltaisensa ehdokas Jokerista tahtoisi? Joku arvoitus? Arvoitus! Entä minä? Tällä kertaa minä rivin Batmanin palasiksi. Oikeasti! Juoksee. Terve! Wow! Rauhoitu. Batman ja oikeuden puolustajat. Ensimmäisessä Lego-elokuvassaan. Lego Batman, sankareiden haaste. Huomio, oikeuden puolustaja. Aivan uuden tason sankareita. Tulimme tapaamaan Lex Luthoria. Ja nimet? Oikeasti. Rikollisuus kuriin palikka kerrallaan. Lego Batman, sankareiden haaste. Nyt saatavilla Blu-ray, DVD ja On Demand. Älä nyt, piristyisit vähän. Lopeta.